No niin, tervehdys vaan täältä maaliskuisesta metsästä, missä ollaan. Ihan tää allekirjoittanut on tehnyt tässä vähän nyt tänä keväänä ensi harvennusta. Ensi harvennus on joku 25-30-vuotias männikkö suurin piirtein. Ja tätä ei ole nyt suinkaan tehty moottorisahalla. Vaikka olisi voinut tehdä moottorisahalla. Mutta se on tehty tämmöisellä sampolla. Elikkä meillä on tämmönen 10-4-6 Sampo Rosenleevi 97-vuotinen. Ensiharvennusmoto. Ollaan joskus 5-6 vuotta sitten hommattu kyseinen kone ja omissa metsissä tehty sillä nyt sitten harvennushakkuita ja satunnaisia energiapuuhakkuita. Tai oikeastaan energiapuuksi mennyttä ihan niin karsittua rankaa. Mutta tää on tosiaan tämmönen hyvin pienehkö alle 2,5 metriä leveä moto ja tää on tonne mukavan näppärä tähän isäntälinjalle, metsänomistajalle. Nää nyt ei tänä päivänä taida enää ihan missään, ainakaan tämän ikäiset motot olla missään ihan hulluis hinnois. Niin. Ja tätä kuskoa hyvinkin pienellä kuljetuskalustolla kyllä mettään, että ei tarvitse olla mitään isoja lavettajia, että kone ei paina alle 6000 kiloa. No tässäkin on kyllä, on ketjut joka nurkassa ja on vannepainot ja sitten taitaa olla vielä muistaakseni nestetäytötkin renkaissa, mutta ei tämä taida silti. Ei ole koskaan punnittu, mutta mä epäilisin, että alle 6000 kiloa painaa kyseinen vehje. Ja nosturit ja kaikki on nykymittapuulla semmosia hyvinkin lyhkäisiä. Ei taida olla kuin 6 metriä ulottumaa. Ja kourana siellä on Kristiinan kaupungissa tehty Keto 51. Aikanansa ihan juurikin näihin koneisiin tehty koura. On pieni ja simppeli koura ja niin. Tämä on vielä tolla telasyötöllä, niin tää on aika mukava hellävarainen puulle ja syöttää kyllä puuta niin todella hienosti. Tässä kohdassa nyt ei ole kantoureja eikä värimerkkauksia. Eikä nyt tarvitsekaan olla. Tälläkin vehkeellä nyt melkein pääosin niin talvisi hakataan vallan, että on nyt oikeastaan talvi loppu vähän niinku kesken, että tuli tämä ensi harvennus nyt tehtyä oikeastaan täysin sulan maan aikaan, mutta eipä juuri haittaa. Täällä kuitenkin kohtuu kantava pohja on, niin mutta tämmönen mukava pikku kone ja ja mä luulen, että nyt varmaan tältä keväältä on tällä koneella nyt hakkuut näiltä osin hakattu ja kone viedään nyt sitten viedään kotiin hallille sitten huilailee
katon alle sitten kesäksi ja keskitytään nyt sitten vaikka metsän raivuille sitten seuraavaksi. Niin. Mutta ajattelin, että voisi tämmöisen pikku esittelyn tästä yhtäkkiä tehdä. Niin. Tämähän tosiaan tämä kyseinen kone on vielä siitä mukavasti harvinainen, että tämä on itse asiassa 6. kone koskaan Porista tehtaalta pihalle tullut. Eikä tällä ole vielä 10 000 tuntia mittarissa, että tää on sillä hyvin vähän ajettu yksilö kyllä ja erittäin hyvässä kunnossa. Erittäin hyvässä kunnossa, että tämä kyseinen kone on oikeastaan ensimmäisen reilun 8000 tuntia ollut urakoitsijalla uudesta. Ja sitten meni sen jälkeen aikanaansa vaihtokonekunnostukseen tehtaalle ja sieltä sitten oikeastaan kone on ostettu aikanaansa myöskin ihan niin yksityinen metsänomistaja kaiketi. Ostanut sen koneen itsellensä omiin metsiin ja he sitten aikanaansa halusi tästä luopua. Olivat sen verran iällä nämä metsänomistajat, niin ei ollut tietotaitoa eikä halua ihan korjata sitä. Siinä oli muutamia pieniä vikoja mittalaitteiden sun muiden kanssa, niin he halusivat siitä luopua, ettei se jää seisoon. Että tämäkin kone seisoi melkein reilun 10 vuotta ennen kuin me se sitten ostettiin. Että me ollaan 3. omistaja kyseiselle koneelle. Ja tää kuitenkin nyt sen 10 vuotta seisoi katon alla kylläkin, että tähän on sitten itse tullut huoleltua ja letkojumppaa on tehty sitten sen edestä tietysti seisomisen takia. Ja on huollettu ja on vähän tunkkeihin vaihdettu tiivisteitä ja on kouraa aikanaansa ja nosturia on maalattu ja valaistukset ja muutamat suojat, noin turvalasit on vaihdettu tuohon hyttiin, mikä oli päivettynyt oikeastaan aika pahastikin. Ja myöskin kyseinen vehe ollaan turpotettu. Tää on ahtamaton moottori ja siinä oli semmoista pientä ongelmaa, että kun käytti nosturia ja muutenkin ja yritti ajaa, vaikka liikuttaa konetta samalla kun teki vaikka kouralla tai nosturilla liikkeitä, niin tahto vähän oikeastaan kone kyykätä siihen eteen ja ei niinku mitään tehoa ei haettu turpotuksella, mutta lähinnä vähintäänkin semmoista niinku vähän, että saatiin sen koneen luonne muuttuu ja nyt se oikeastaan menee melkein vieläkin pienemmällä polttoaineella kyseinen kone. Että kyllä varmaan itsekin on tullut varmaan päästyä tohon, ellei nyt paljon ei valehtele, niin varmaan 8-9 litran tuntikulutukseen. Että tällä kun sitä nyt ei itsekään sillä nyt sillä säännöllisesti tule hakattua, että satunnaisia hakkuita, mitä aina silloin tällöin tulee, niin tulee tällä tehtyä ja ei ole ainakaan niinku polttoainekustannukset ei ole isot ja tää on semmoista kuitenkin vielä loppupeleissä hyvin yksinkertaista tekniikkaa, niin tän kanssa pärjää hyvin sillain. Ei ole vielä liikaa sähköä eikä tietotekniikkaa, niin tämä on tämmönen oikeinkin hyvä vehe. Mutta tosiaan tämmönen vehjas kyseessä.
ei muuta palataan ja seuraavien videoiden merkeissä ja sinne voi kommentoida ihan, jos kiinnostaa tämmöiset metsäaiheiset videot, niin niin. Täällä itse tulee oltua ainakin sillä hyvin aktiivinen metsänomistaja, niin niin. Voisi enemmänkin kyllä kuvailla tänne videoita, niin vois vaikka seuraavalla videolla vähän enemmänkin. Vaikka pikkusen kuvata niin ja kertoo vähän itse kaverissa täällä kameran linssin toisella puolella, niin mutta näihin kuviin ja tunnelmiin täältä metsästä. Morjes.